Morjesta. Tässä videossa pitäisi tämä laittaa kuntoon. Tai no ei nyt kuntoon, mutta silleen, että tää lähtee käyntiin ja liikkuu. Elikkä se on tässä nyt 3 vuotta seisonut tässä pihassa ja siis oli startti simahtanut. Ei puhunut mitäänkään savaimesta. Mä vaihdoin sinne nyt startin. Nyt se toimii, se lähti eilen käyntiin ihan helposti. Nyt sitten, no silloin kokeiltiin, niin se ei liikkunut. Takajarrut oli kyllä jumissa. Niin nyt pitäisi kokeilla sitten, että lähteekö se vielä käyntiin ja liikkuuko se eteenpäin ja taaksepäin mieluusti. Niin kuin ei mitään. Miten se noin helposti oikeesti lähti? Se lähti eilen samalla yhtä nopeasti käyntiin.